Heippa kaikki ja tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Mä tiedän, että tammikuu on nyt jo vähän niin kuin lopuillaan ja tätä ei nyt sen takia ehkä lasketa, mutta mulla tuli kuitenkin tällainen spontaanisti idea, että miksei mä vois yrittää vähän niin kuin ennustella ja aavistella, että mitä kaikkea on tulossa nyt 2019 vuonna. Te olette hirveästi pyytänyt multa, että voinko mä videolla näyttää, miten yhteys henkioppaisiin muodostetaan, niin mä ajattelin, että voinhan mä nyt yrittää, vaikka tää onkin vähän tämmönen jännempi paikka, kun tietää, että kamera kuvaa. Ja sen lisäksi mä ajattelin, että voidaan myös nostaa pari tarot-korttia ja vähän niin kuin jaotella silleen osa-alueittain, että mitä voisi olla tulossa. Mä käytän samaa järjestystä, mitä yleensäkin silloin, jos mä yksityisistuntoja pidän. Eli ensin tehdään se intuitiivinen ja ilman apuvälineitä tapahtuva työskentely. Ja sitten lopuksi otetaan täydentävänä näitä kortteja sun muuta. Mä mietin, mistä mä aloittaisin. Mä voin nyt vielä sen mainita, että jostain syystä niin koko tää tammikuu niin mä oon nähnyt silmiä kaikkialla ja siitä itse asiassa sain vähän niin kuin idean myös tähän musavideoon, mikä julkaistiin tämän kuun alussa. Silmähän on sellainen symboli, että se käytännössä tunnetaan missä tahansa kulttuurissa ja sillä on ihan omanlaisensa merkitys. Mulle silmä kuitenkin on niin kuin merkki tästä kolmannesta silmästä ja sitä kautta intuitiosta. En ole ihan varma, voisiko se sitten tarkoittaa sitä, että tämä vuosi käynnistyy nyt tällaisella uudenlaisella henkisellä heräämisellä. Ehkä kaikilla ihmisillä intuitio toimii nyt tämän vuoden ajan tai tulevaisuudessa noin muutenkin vähän niin kuin tehokkaammin tai voimakkaammin, ehkä sen intuition äänen kuulee paljon herkemmin mitä yleensä. Toivottavasti näin olisi, koska siis sehän merkkaisi sitä, että tämä vuosi tulee olemaan semmoinen henkisen heräämisen vuosi hyvin monelle ihmiselle. Ja mikä sen ihanempaa, että yhä useampi vapautuisi tällaisista ehdollistumisten kahleista. Ja tuossa helmikuussa, kun juhlitaan kiinalaista uutta vuotta, niin tämä maakoiran vuosi jää pois ja tulee sian vuosi. Mutta en ole nyt varma, mikä elementti siinä on tänä vuonna. Ja jos mietitään tätä merkkiä, niin se tulee olemaan hyvin tunnepainotteinen ja äärimmäisen rehellinen. Eli ehkä semmoset valheet tulee rikkoutumaan ja jotenkin niin kuin totuus ja rehellisyys tänä vuonna tulee olemaan semmosessa lyömättömässä asemassa. Myös opiskelu ja loogisuus liittyy hyvin vahvasti tähän sian merkkiin, kuin myös hemmottelu ja hedonismi. Toivon todella, että semmoset pehmeämmät arvot ja muiden auttaminen, empatia, myötätunto, se alkaisi kukoistaa eri lailla tänä vuonna. Ja jos tosiaan tämä vuosi käynnistyy tällaisella voimakkaalla intuition aktivoitumisella, niin tämä tulee olemaan hyvin luova ja taiteellinen vuosi monille ihmisille. Paljon voi olla myös sellaista uskon loikkien ottamista, pitää uskaltaa luottaa uusiin ihmisiin ja semmoisiin tuntemattomiin epämukavuusalueisiin ja tilanteisiin, että rohkeasti pelkoja kohti. Mut joo, nämä oli nyt tällaiset ensimmäiset asiat, mihin mä oon jo kiinnittänyt huomiota, mutta nyt mä yritän alkaa keskittymään ja ihan puhtaasti kanavoimaan ja puhumaan, mitä henkioppaat haluais ennustella tai aavistella siitä, että mitä on nyt mahdollisesti tulossa tänä vuonna. Nyt ensimmäinen asia, mitä mä näen, on hyvin voimakkaasti punainen väri. Ja mä en tiedä, liittyykö se mahdollisesti sitten muotiin. En jotenkaan, kun mä mietin, että liittyykö tämä nyt johonkin sotiin tai verenvuodatukseen, mutta ei se liity siihen. Enemmän se mun mielestä
kuvaa niinku tämmöistä itämaisuutta. Näen vaan hirveästi niinku erilaisia punaisia vaatteita. Ja sitten myös on valkoinen väri. Että on mielenkiintoista, että nyt lähdetään tälleen niinku värien kautta liikenteeseen. Mut jotenkin nyt mä näen vaan mielessäni niinku Japanin lipun. Kun siinäkin on tämmönen piste ymmärtääkseni ja eikö se ole valkoisella pohjalla. Että okei, Japani. Tapahtuuko Japanissa jotain? Liittyykö japanilaisuus nyt jotenkin? Mä sanon tällaisen sanan, että niinku itä nousee. Eli tuleeko jotenkin tämmönen niinku voimakas Japanin ja onko se Koreat ja hyvä maantieto, mutta kuitenkin niin sieltä jotenkin nyt lähtee tulemaan voimakasta vaikutusta tänne niin kuin länsimaihin. Miksi mä saan nyt tällaisen, niin kuin, että vaihdetaan niin kuin paikkaa? Tuleeko niin kuin tämmöisistä niin kuin länsimaisista maista nyt niin kuin enemmän itämaisia ja itämaisista maista niin kuin länsimaisempia? Okei, katsotaan, aistinko mitään muuta tai näenkö. Nyt saan vahvasti sanana onnettomuus ja musta tuntuu, että tää on joku luonnonkatastrofi. Jotenkin musta tuntuu, tai mä ymmärrän tämän, mitä niin kuin mulle näytetään sillä lailla, että mannerlaatat liikkuisi jotenkin ja sitä kautta tulevana vuonna saattaa tapahtua isoja luonnonmullistuksia. Sitten jotain lääketieteestä, joku rokote, joku neula. Ehkä keksitään joku uusi lääke tai siis niinku tämmönen ruiske. Mä en tiedä, voiko semmoisen ruiskeen sisällä olla joku antibiootti vai mitä siinä voisi olla, mutta joku lääke, joku parantava lääke, näin mä tän nyt ymmärrän. Että se on niinku lääketeollisuudessa joku mullistus. Sitten nyt hirveästi näen erilaisia kasviksia ja vihanneksia ja sen mä tulkitsen nyt heti sillä lailla, että tämmönen veganismi ja kasvisruokavalio, niin se entisestään lisääntyy tänä vuonna. Onhan siinä ollut jo suuntaa jonkun aikaa, että tällainen terveellinen ja ekologinen ruokavalio lisääntyisi, mutta jotenkin tänä vuonna entisestään. Nyt mä näen vaan semmosia niinku isoja veneitä tai laivoja. Täytyy sanoa, että nyt mä en kyllä saa mitään sanoja kanavoituun. Selvänäköisesti haluttiin näyttää asioita, mutta kukaan ei nyt halua suoraan puhua mun kautta ja se mahdollisesti saattaa johtua siitäkin, koska tässä ei ole suoraan vastaanottajaa, kenelle haluttaisiin jostain tietystä asiasta puhua. Et kun nyt yritettäisiin tälleen yleismaallisesti puhua kaikille, niin se ei nyt oikein toimi vissiin. Mut nyt kuitenkin katsotaan, jos näistä korteista vielä tulisi jotain. Ja mä ajattelin, että mä kysyn nyt ihan tälleen yleisesti, että mitä minun on hyvä tietää vuodesta 2019. Tää on nyt vähän hankalaa, kun te ette näe tätä mun sekoittamista tai nostamista. Mä oon nyt sen verran laiska, mä en jaksa alkaa säätämään kameran kanssa eri kuvakulmia. Te ette oikeasti tiedä, miten vaikeaa tää kuvaaminen tänä päivänä on. On ihme, että mun ylipäätään on meikit naamassa ja mä pystyn olemaan tässä. Sylviäkin varmaan ihan kohta herää päikkäreiltä. Katsotaan, ehdinkö tekemään tätä videota loppuun. Nää on nyt tässä maassa levitettynä. Voin nyt vaikka todisteeksi teille sen näyttää. Näettekö? Siellä ne on. Siinä on paljon kitaroita. Ja nyt
nyt mä nostan tästä ekan kortin. Ja se on... taikurikortti. Tämähän on tosi hyvä. Viittaa hyvin vahvasti siihen silmäänkin, mistä puhuin tuossa aikaisemmin. Ja tää on hyvin voimakas tällainen magian ja taikuuden kortti. Täällä on 4 eri elementtiä mukana ja hirveän voimakas tällainen energiapurkaus. Tää kortti lupaa, että tänä vuonna tullaan saavuttamaan suuria saavutuksia. Tää on nyt tekemistä ja onnistumista kuvaava kortti. Mä jätän tän nyt tähän maahan, koska yleensä, ainakin minun tulkinnoissani, niin moni näistä korteista, mitä nostetaan, niin ne myös tukee toisiaan ja antaa semmoisen oleellisen sanoman jostain isommasta totuudesta. Tässä kakkoskortti, se ompi. Oho, oliko se oikein? Ei. Näin päin. Tähti. Tämä on hyvin vahva toivon kortti ja mä tulkitsen sen niin, että vaikka monesti ja monesta ihmisestä tuntuisi siltä, että esimerkiksi maailmaa ei voi pelastaa enää, mutta tämä kortti puhuu päinvastoin ihan päinvastaista. Vielä on toivoa ja kaikki voi muuttua paremmaksi. Jos mietitään, minkälaista meidän elämä olisi, jos meillä ei olisi pienintäkään toivon hippusta. Jos me luotetaan vaan niihin vastauksiin, mitkä meillä jo on, niin riittääkö ne loppujen lopuksi? Tai silloin, jos on tosi suuri epätoivo eikä ole vastauksia, niin toivo on aina se, mikä kannattelee. Tämä kortti kannustaa nyt siihen, että kuunnelkaa sisintänne ja luottakaa toivomiseen. Ihan niin kuin tähdiltä aina toivotaan toiveita, niin nyt te voitte toivoa itseltänne, että antakaa minun toivoa, elää toivossa. Ei mikään unelmakaan toteudu, jos ei ensin toivo, koska se toivo itsessään on se kutsu sille unelman toteutumiselle. Tai jos joku teistä on tällä hetkellä vaikka sairas, niin älkää luopuko toivosta, koska se toivon kipinä, mikä sykkii siellä sydämessä, se on tosi vahva. Ei luovuteta, vaan taistellaan loppuun asti, oli se asia mikä tahansa. Tässä 3. kortti. Ja se on tämmönen. Aina kun mä tämän kortin nostan, tää on siis hyvin voimakas äitikortti minulle jostain syystä. Jotenkin vahvasti mä tunnen, että tää liittyisi nyt kotioloihin ja vanhemmuuteen, siihen, että suojelee sitä omaa perhettä ja niitä pienokaisiaan. Et saattaa ehkä tulla semmosia tilanteita, milloin jokainen on ehkä vähän niin kuin puolustuskannalla ja hyökkäävä. Tai jotenkin, kun mun mielestä vähän, kun mä intuitiivisesti nyt aistin ja makustelen tätä, niin jotenkin vähän semmoiseen niin kuin omistamiseen. Ehkä myös vähän pienen semmoisen itsekkyyteen, että tää on nyt mun, minä en tästä jaa kenellekään. Tietyissä asioissa sehän on tosi hyvä. Esimerkiksi jos ajatellaan perhettä, omaa perhettä, tuleekin suojella. Mutta sitten taas joissain tilanteissa me voitaisiin pysähtyä miettimään, että onko semmoinen omiminen ja liika itsekkyys kuitenkaan hyvä. Että jos itsellä on kylläisesti ja tarpeeksi, niin miksei voisi sitten enemmän auttaa muita ja antaa muille. Ja tosiaan aikoinaan, kun mä oon tätä paljon nostellut, niin se aina viittasi niin kuin lapsiin. Että en tiedä, ei kyllä nyt ole suunnitelmissa, että toinen lapsi olisi tulossa, mutta katsotaan, eihän sitä ikinä tiedä, mitä elämässä tapahtuu. Joo, mutta semmoista niin kuin kotiorientoitunutta tulee olemaan, perhekeskeisyyttä. Nyt mä haluan nostaa vielä, mä oikein innostuin tästä nyt. Ja seuraava on... Ahaa. Miakka. Tää kortti liittyy nyt vähän tuohon kiinalaiseen horoskooppiin, mistä mä vähän aikaisemmin tässä jo puhuinkin. Eli tää viittaa hyvin vahvasti totuudessa pysymiseen, aitouteen ja rehellisyyteen. Monelle ihmiselle saattaa tämän vuoden aikana tulla sellainen heräämisen hetki, havahtuu siihen, että
herranjestas, minkälainen mun elämä onkaan, mihin sitä on ajautunut. Voisi hyvin sanoa, että semmoinen niin kuin henkinenkin herääminen voi tapahtua, että monen kolmas silmä räpsähtää auki. Mutta sitten jotenkin tää mun mielestä liittyy myös niin kuin ihan maailman tasolla poliittisiin asioihin, maailman hyvinvointiin, maailman tilanteeseen, ihmisten oikeuksiin. Et tänä vuonna jotenkin, jos on jo joku projekti ollut, että haluaisi saada ihmiset ymmärtämään tai havahtumaan siihen, mitä tapahtuu, niin tänä vuonna paljon semmoista tulee tapahtumaan. Jos meillä vaan on näitä rohkeita taikureita, niin kuin tämä ensimmäinen kortti. Tällaiset ihmiset, ketkä tekee asioita, niin he saa nyt tuloksia tänä vuonna. Tosi moni alkaa heräämään ja ymmärtää asioita ihan uudella tavalla. Nyt mä otan vielä yhden. Mun mielestä 5 on nytten hyvä luku. Tämä ja se on... lantteja. Tässä mun mielestä alkuun hyvin voimakkaasti tulee tämmönen tasapaino. Ja kun se on lantit ja tämmönen vähän niin kuin maallinen, niin tää viittaa mun mielestä nyt ensimmäisenä talouteen. Eli tämmönen taloudellinen tasapaino on edelleen ihmisillä, kenellä sitä on ollut jo aikaisemminkin, mutta sitten sellaiset, ketkä on nytten sinnitellyt ja taistelleet tällaisen talouden kanssa, niin heille nyt voi vähän huokasta helpotuksesta. Tää vuosi tulee olemaan nyt vähän helpompi ja tasapainoisempi. Tää varoittaa siitä, mistä itse asiassa vähän mainitsinkin tämän kortin kanssa, eli ei kannata liikaa pitää kiinni siitä niin kuin omasta tai tarttua liikaa itsekkyyteen. Että kyllä sellainen niin kuin anteliaisuus ja auttaminen olisi tosi hyvä tänä vuonna. Mutta juu, jos me nyt tälleen korttien kanssa mietitään tätä tulevaa vuotta, niin tosiaan tekijät saavuttaa paljon asioita taianomaisesti. Toivoa tarvitaan nytten hyvin paljon, älkää luopuko toivosta, oli asia mikä tahansa. Sitten tällaista perhekeskeisyyttä, puolustetaan omia perheitämme, mutta ei kuitenkaan liian aggressiivisesti tai itsekkäästi. Sitten tällaista totuudessa ja rehellisyydessä pysymistä ja sitä kautta heräämistä ja havahtumista siihen, että hetkinen, mitäs täällä maailmassa nyt oikein tapahtuukaan, valheet paljastuu. Ja viimeisenä sitten on tällaista vähän tasapainoisempaa. Ja tuossa kiinalaisessa horoskoopissa, kun on tosiaan vähän sitä semmoista hemmottelua ja hedonismia ja nautiskelua, niin jos talouskin on nyt tosiaan kääntymässä tasapainoisempaan, niin silloin sitä itsensä hemmotteluakin pystyy harrastamaan paljon enempi. Tällaisia ennustuksia nyt tällä kertaa. Jännityksellä odotan, että pitääkö ne paikkaansa. Mä tiedän, että joku ehkä vähän skeptisempi ihminen saattaa nyt ajatella, että näähän nyt oli niin yleismaallisia juttuja ja ei tullut mitään tiettyjä päivämääriä tai sen tarkempia juttuja, mutta mä nyt muistutan kuitenkin, että mulla on tässä nyt vastaanottajana kamera. Ja silloin, jos tiedolle puuttuu suoraan vastaanottaja, niin ei se kuljekaan samalla lailla. Ja kun tosiaan ei selvänäköisesti pysty päättämään sitä, mitä näkee tai aistii. Mä nyt vaan sanoin sen, mitä minä nyt aistin, kun tässä yritin ennustella. Mutta joka tapauksessa näiltä näkymin, niin mun mielestä on oikein lupaavalta ja hyvältä kuulostava vuosi tulossa. Nyt vaan rohkeasti sanoista tekoihin, koska teot tulee tänä vuonna onnistumaan. Ja mun mielestä toi on ihanaa, jos tällainen totuus ja rehellisyys, kun siis itse vaan niin kannatan oikeudenmukaisuutta ja tasa-arvoa, vapautta. Ihanaa, jos tällainen
totuus ja rehellisyys, oikeudenmukaisuus toteutuisi. Maailmassa on niin paljon vääryyttä. Tuolla kulissien takana puljataan niin hirveästi, siis näin ihan lyhykäisyydessä, mitä Amerikassakin tapahtuu tällä hetkellä. Niin... Toivon todella, että ihmiset heräis enemmän ja herkistyis ja tulis henkisemmäksi, koska silloin ei tarvitse mitään valkoisia valheita tai valehtelua. Voi olla aidosti ja rohkeasti oma itsensä ja rehellinen, pysyä totuudessa. En mä tiedä, mua itteeni ainakin niin kyllästyttää tämmönen keplottelu ja kilpailu, mitä maailmassa tapahtuu hirveästi edelleenkin, niin jos se pystyisi edes vähänkin muuttuu enempi siihen suuntaan, että autettaisiin toisia ja kannustettaisiin sen sijaan, että kilpailtaisiin koko ajan, niin maailma tulisi muuttua jo ihan valtavasti. Kiitos, että jaksoit katsoa tämän videon loppuun. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa peukuttaa ja jos ette ole tilannut vielä kanavaa, niin tilatkaa ihmeessä. Laittakaa myös kommentteja rohkeasti ja mä arvostan ihan valtavasti sitä, että jos edelleen jaatte näitä mun videoita eteenpäin. Muistakaa poiketa myös kaikilla mun muilla somesivuilla ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!